Joo, se on kamalaa, jos sitten uudet ja nuoret ottelijat joutuu siihen tilanteeseen, että ne on siellä kehässä sen jonkun jo 10 vuotta treenanneen kanssa ja kaveri on vasta ikään kuin päässyt sinne kilpakehiin muutama matsi alla. Tämmöisiä tilanteita voi syntyä SM-kisoissa tai jossain muussa turnauksissa, että jos on kiire päästä hakemaan sitä kokemusta. Ja sinänsä se ei ole väärin. Pitää hakea sitä kokemusta ja pitää olla valmis kohtaamaan ne kokeneet konkarit. Mutta että ymmärrätte, mistä puhutaan, on todella iso askel nousta sinne kokeneen kaverin kanssa. Se ensimmäinen kohtaaminen niin voi olla vaan osoitus itselle, että hei, mä pystyin tähän, mä pystyin ottelemaan tämän kaverin kanssa. Tämmöisiä tilanteita voi syntyä, mitä enemmän me saadaan näitä pitkän linjan ottelijoita. Näytetään sitä mallia, niin silloin näistä nuorista tekijöistä tulee myös ajan kuluessa niitä pitkän linjan kavereita. Ja se on mun mielestä se sellainen tavoite, mitä kohti meidän kaikkien pitäisi pyrkiä tämän Suomen thainyrkkeilyn parissa. Samalla tavalla kilpailijana. Miettikää sitä omalta kohdalta, että mikä se on se tekijä, mikä pitää teidät siellä mukana. Totta kai ne tavoitteet pitää olla ja pitää olla se voiton nälkä. Mutta siinä pitää olla jotain muitakin tekijöitä, että minkä takia te olette siellä mukana ja haluatteko te olla pitkällä aikajanalla? Haluatteko te tulla thainyrkkeilyssä sellaisiksi tekijöiksi, että teidät muistetaan pitkän linjan ottelijana, jolla osoitti sisua, joka on ollut rakentamassa Suomen thainyrkkeilystä parempaa, olemalla aktiivisesti mukana, eikä jättämällä leikkiä kesken. Mutta palataan jo itse tähän pääaiheeseen. Elikkä, mikä on kilpailijan motivaatio, taso, motivaattoreiden määrä suhteessa siihen sillä hetkellä aktiiviseen vaatimustasoon lajin osalta. Nämä kaksi asiaa saadaan pysymään jotenkin järkevässä suhteessa, niin silloin me voidaan rakentaa pitkä ja merkityksellinen kilpaura. Ja tähän vaikuttaa valmentaja ja kilpailija itse. Totta kai siihen vaikuttaa muutkin tekijät, mutta hyvin suurelta osalta valmentaja ja kilpailija. Mä avaan vielä vähän, mitä mä tarkoitan näillä motivaattoreilla ja sitten toisaalta sillä vaatimustasolla. Mietitään sun kilpailumotivaattoreita ottelijana, niin kysy itseltäsi, kuinka helppo mulle olisi lopettaa? Kuinka helppo mulle olisi jättää kilpailemaan tähän? Mitkä on ne syyt, mitkä estäisi mua? Onko sellaisia syitä? Ja sitten toisaalta taas mietitään sitä, että mikä on se vaatimustaso. Kuinka useasti sä treenaat viikossa, kuinka rankkoja treenejä, kuinka paljon se vie sun aikaa, jääkö sulle muuta elämää, miten sun sosiaaliset suhteet tai työ-kouluelämä sujuu siinä sivussa, kuinka paljon stressiä sulle tulee kilpailemisesta, painonvedosta. Palaudut sä? Joudut sä miettii sun syömistä paljon? Tiuskit sä sun parille tai ystäville? Pidät sä yhteyttä? Kuinka paljon se sillä tasolla kilpaileminen, missä sä tällä hetkellä olet, treenaat ja kilpailet, niin vaatii sulta sun, aina menestyminen vaatii uhrauksia. Mikä se vaatimistaso on?
Näiden kahden asian pitäisi olla jossain suhteessa, mikä on järkevä. En mä sano, että ne pitäisi olla tasapainossa. Mutta ne pitäisi olla kuitenkin lähellä sitä. Esimerkkinä Thaimaassa. Siellä aloitetaan kilpaileminen hyvin nuorena. Lähes poikkeuksetta kilpailijat tulee köyhistä oloista. Ensisijaiset motivaattorit on tehdä rahaa perheelle, vanhemmille. Mä haluan auttaa mun vanhempia, että mä ottelen, mä saan mun vanhemmille rahaa. Niillä menee paremmin. Ja totta kai siinä vaiheessa, kun sä asut siellä treenikämpillä, se on sulle ilmainen asunto, ilmainen. Ja sitten totta kai ruoka tulee sieltä ilmaiseksi. Se on selviytymistä, kun sä treenaat ja kilpailet parhaas mukaan, niin silloin sulla on katto pään päällä ja ruokaa. Ja sen lisäksi vielä sä pystyt saamaan sun vanhemmille rahaa ottelemalla. Nämä on semmoisia motivaattoreita, että jos siellä kysyttäisiin nuorelta ottelijalta Thaimaassa, että mitkä syyt estää sua lopettamasta, niin mä luulen, että nämä tulisi siellä aika ensimmäisenä vastaan. Sitten ehkä ruvetaan miettimään sen jälkeen, että mitä tavoitteet siellä on. Joo, mä haluaisin olla Rajdamnen tai Lumpinin mestari, että mä saisin sitten enemmän rahaa. Siellä otellaan rahasta aina.